Onko sulla koskaan hävettänyt niin paljon, että naama meinaa irrota? Jos on, niin tää on sulle. Moi! Mä oon Ani Kokovartalo-fiilis-blogista ja tää on mun tän syksyn Varjomaailman vlogisarjan 5. ja viimeinen osa. Ja tänään puhutaan häpeästä. Mitä vanhemmaksi mä tuun, sitä paremmin mä tajun sen, kuinka paljon ihmiset häpeä. Häpeä niiden omia juttuja, häpeä toisten juttuja ja yleisesti vaan jotenkin pyörii häpeässä. Jännä juttu on se, että kaikki luulee, että just itse häpeä kaikista eniten ja muut tyypit on jostain syystä immuuneja sille häpeälle, mutta se ei pidä paikkaansa ja mä voin todistaa sen. Mä pyysin taas mun kavereita kertomaan, minkälaisia juttuja ne on hävennyt. Millaisia juttuja ne häpesi silloin, kun ne oli lapsia, nuoria, millaisia juttuja ne on hävennyt itsessänsä ja minkälaisia juttuja esimerkiksi niiden vanhemmissa. Ja aika paljon kaikenlaista tulikin ilmi. Mä kerron myöskin, minkälaiset isot ja pienet jutut mua itteeni on hävettänyt. Mun tuttavapiiriä on hävettänyt niiden vanhemmissa ainakin seuraavat asiat. Liika tiukkuus, säännöt kotiintuloajoista, rahankäyttö ynnä muu. Se, ettei saanut mennä yökylään kavereitten luo silleen, että siellä ei ole vanhempia himassa, vaikka kaikki muut sai. Toisaalta myöskin liika löysyys ja sellainen välinpitämättömyys on hävettänyt aika paljon. Se, jos vanhempia ei ole kiinnostanut, missä se lapsi liikkuu ja kenen seurassa ja muuta. Molempia voi hävetä. Äidin meikittömyys ja huolimaton ulkonäkö puutarhanhoito alusvaatteisillaan. Ymmärrän kyllä. Tavallaan äitinä hyvin tarpeen meikittömyydelle ja tarpeen joskus hoitaa puutarhaa alusvaatteilla ja sitten ymmärrän myöskin lapsen näkökulmasta aika hyvin, että se voi olla aika kiusaannuttavaa. Liika into jutella kaikkien tuntemattomien tyyppien kanssa ja liika into jutella sen lapsen kavereitten kanssa. Yllättävän useita tyyppejä hävetti se, että omat vanhemmat oli liian vanhoja. Siis silloinkin, kun ne oli vaan esimerkiksi 3, 4, 5 vuotta vanhempia kuin niiden kavereiden vanhemmat. Ja täällä 40-vuotiaana sellainen ero ei tunnu enää missään, mutta lapsena tai nuorena se voi olla ihan hirveetä, ihan sikanoloa. Saatika sitten, jos vanhemmat on vaikka 10 vuotta vanhempia. Tieto siitä, että vanhemmat on harrastanut seksiä. Ja todisteena on se, että niillä on lapsia. Obviously. Jotkut kertoo myös, että ne on kuullut seksin ääniä tai vaikka kävellyt makuuhuoneeseen silloin, kun niiden vanhemmat on harrastanut seksiä ja nähnyt sen tilanteen. Ja voin ymmärtää, että se on kyllä varmaan kiusaannuttava tilanne ihan kaikille osapuolille. Mutta aika montaa hävetti nuorena pelkästään se tieto siitä, että vanhemmat harrastaa seksiä. Mutta kyllä vanhemmat harrastaa seksiä. Aika useat vanhemmat ainakin. Eikä siinä ihan oikeasti ole mitään hävettävää. Mutta se voi olla sellainen elämänpiiri, joka on aika kiusallinen, jos ei se ole vielä omassa elämässä ajankohtaista. Tai vaikka olisikin, niin ei me nyt haluta ajatella vanhempiamme sillä tavalla. Mutta mä voin kertoa, että ei me vanhemmatkaan haluta ajatella meidän lapsia edes aikuisena sillä tavalla. Ne nyt vaan on sellaisia asioita, joista helposti nolostuu. Se, että lapsia komennettiin kavereiden läsnä olle. Se, että isä tinkasi kaupoilla. Ja se, että äiti lauloi niin kovaa. Se, että ei koskaan syöty eineksiä. Mutta toisaalta hävetti myöskin se, että aina syötiin eineksiä. Se, että piti käyttää äidin tekemiä vaatteita tai ettei vanhemmilla ollut varaa ostaa vaikka uusia farkkuja. Että vanhemmat komensi toisten lapsia käyttäytymään leikkipuistossa, koulussa, kadulla, missä vaan tilanteessa. Aika yleinen häpeäaihe. Se, että vanhemmat häpesivät toinen toisiaan ja se näkyi kuittailuna ja halveksivana puheena. Että vanhemmat suhtautuivat niin vihamielisesti muihin ihmisiin. Tämä tunnistan itsekin omasta nuoruudesta, se hävetti mua tosi paljon. Se ei ole mikään kauhean harvinainen juttu, varsinkin sellaisissa perheissä, joissa on liikajuomista tai jotakin muuta pulmaa, koska ne vanhemmat on usein aika pahalla tuulella. Krapulassa, laskuhumalassa, muuten vaan väsyneitä ja ärtyneitä ja silloin koko muu maailma tuntuu aina olevan jotenkin niitä vastaan. Ja lapsen korvaan se on tosi epämiellyttävää kuultavaa. Se, että vanhemmat joi liikaa. Ja tämä on aika monen ihmisen kokemus mun tuttavapiirissä. Se, että isä tai äiti oli kotona humalassa silloin, kun kaverit tuli kylään, se vasta hävetty asia olikin. Ja mä muistan itsekin sellaisen kokemuksen, että mä toin muutaman kerran luokkakaverin kotiin ja äiti oli siellä humalassa. Ja on vaikea kuvitella muuta yhtä hävettävää asiaa. Se oli jotenkin niin superkiusallista, miten sitä selittää kavereille. Miten siitä tilanteesta päästään pois? No se johti sitten siihen, että mä en ikinä vienyt kotiin kavereita, koska ei ikinä voinut tietää, mikä se tilanne siellä on.
Ja yksi ihan erityisen hävettävä tilanne omasta nuoruudesta oli sellainen, että näki äidin jossakin kadulla. Ja se oli tarpeeksi hirveetä nähdä se itse siellä kadulla humalassa, mutta kaikista karmeinta se oli, jos näki sen humalassa silleen, että sattui olemaan omia kavereita mukana. Se hävetti ihan sairaan paljon. Nyt aikuisena mä tiedän, että eihän niin kuin lapsen tarvitsisi kantaa sitä häpeätä sen aikuisen puolesta, mutta ei se kyllä auttanut sillä hetkellä yhtään. Se oli ihan hirveetä. No sit mä kysyin, että minkälaiset asiat mun kavereita hävetti niissä itsessänsä silloin, kun ne oli nuoria. Ja tämmöisiä ne kertoi. Liian pienet rinnat, liian isot rinnat. Tähän voi vaihtaa melkein minkä vaan ruumiin osan, se on aina sama juttu. Aina ajattelee, että itse on erilainen kuin muut ja aina just vääränlainen. Vitsi, mä muistan semmoisen tilanteen, kun yläasteella mun rinnat kasvoi aika nopeasti, ehkä nopeammin kuin mun kavereilla yleisesti, ja sitten mä en ollut oikein sinut sen asian kanssa, ja oli oppilaskuntavaalit, ja sitten koulun seinälle laitettiin semmoisia oppilaskuntavaalijulisteita, että valitkaa minut puheenjohtajaksi ja näin. Ja kerran mä menin kouluun ja aamulla näin, että sen mun julisteen ympärillä oli hirveä joukko poikia siitä meidän koulusta. Ja ne nauroi kaikki. Ja mä ihmettelin, että mistä on kysymys. Ja mä menin sinne, niin ne oli liimannut siihen mun julisteeseen semmoisen bonbon makeispussista semmoisen tarran, semmoisen uhkea tutareet-tarran. Ja vaikka nyt se voi vähän huvittaa mua, niin mä voin vannoa, että sillä hetkellä se ei huvittanut mua pätkääkään. Se oli maailman kiusallisinta. Se hävetti mua niin järjettömästi. Se oli ihan sairaan kiusallista. No sit se on hävettänyt kavereita, että niillä on ollut mielenterveysongelmia silloinkin, kun ympäristö on ollut sitä mieltä, että niitä ei pitäisi olla. Eli kun tavallaan kaikki ulkopuoliset puitteet on näyttänyt sille, että ne on kunnossa. Mielenterveysongelmiin, masennukseen, ahdistukseen, paniikkihäiriöihin ja tämän tyyppisiin juttuihin liittyy kyllä aika paljon häpeätä edelleen, vaikka onneksi se alkaa vähän väistyä, kun ihmiset puhuu niistä jutuista avoimemmin. Ja mä haluan tietysti sanoa, että niissä ei ole mitään hävettävää, mutta mä ymmärrän samalla ihan älyttömän hyvin, että se hävettää. Mulla on itselläkin ollut masennus ja burnout ja ne on noloja hetkiä, kun on heikoimmillansa. Mutta ei niiden tarvitsisi olla. Ja varsinkaan kenenkään ulkopuolisen ei tarvitse päästä määrittelemään, että minkälaiset jutut mielenterveydessä kuuluu sun elämään ja mitkä ei. Että voiko sä olla masentunut, vaikka sun perheellä on paljon rahaa tai jotain mitä vaan. Kyllä ympäristö pyrkii tekemään sitä aika paljon, mutta koita antaa olla sen vaikuttamatta sun elämään. Aika monella ihmisellä, suurimmalla osalla meistä, on mielenterveyden kanssa jotain kysymyksiä elämänsä varrella ja siinä ei oikeasti ole mitään hävettävää, vaikka se just silloin tuntuukin kauhealta. Se myös hävettää ystäviäni, että punastuu joka tilanteessa. Taas yksi semmoinen elintoiminto, jolle ei voi mitään. Sitä ei pysty mitenkään hallitsemaan. Ja sitten on superkiusallista, kun punastuu jossain väärässä tilanteessa ja sitten tuntuu, että kaikki huomaa sen. Useimmiten ne ei välttämättä edes huomaa. Joskus ne huomaa, mutta ei niinku ihan hirveästi välitä siitä, mutta itsestä se tuntuu ihan järjettömän hirveältä. Häpeä tuntuu aika murskaavalta. Mä en tiedä miltä se susta tuntuu. Musta se tuntuu siltä, että naama meinaa irrota. Siis yksinkertaisesti vaan irrota. Ja haluaisi humpsahtaa jonnekin kuoppaan eikä ikinä mennä enää näkemään ketään ihmisiä. Mutta sehän ei ole tässä elämässä kauhean helposti mahdollista. Aina pitää sitten kömpiä takas sinne ihmisten joukkoon. Hyvä uutinenhan on se, sen lisäksi, että kaikki muutkin häpeä, on se, että aika usein ne toiset tyypit ei ole huomannut sitä juttua, joka sua on hävettänyt niin kuin maailman eniten. Tai jos ne on huomannut sen, niin sitten niillä on riittänyt sen verran tolkkua, että ne on ajatellut, että tämmöisiä juttuja elämässä tapahtuu. On sitten semmoisia isoja juttuja, jotka aiheuttaa valtavaa häpeätä. Ja varsinkin silloin, kun ne ei ole omaa syytä, niin se on tosi surullista. Ja yksi semmoinen aika yleinen juttu on se, että silloin kun vanhemmat juo liikaa, niin sitä häpeää on niillä lapsilla aika tavalla. Häpeä voi olla ihan tosi halvaannuttava juttu. Se voi olla niinku sellainen pieni ohimenevä häpeä, tai sitten se voi olla niin lamaannuttava juttu elämässä, että se ehkäisee hyvien asioiden syntymistä. Se voi esimerkiksi estää hakemasta apua silloin, kun tarvii apua, tai vaikka osallistumasta harrastustoimintaan ja sitä kautta johtaa yksinäisyyteen. Mä toivoisin tosi paljon, että tämä Varjomaailman vlogisarja on auttanut sua tajumaan sen, että puhuminen niistä omista vaikeista asioista auttaa. Ja häpeän lievittämisessä puhuminen jonkun toisen ihmisen kanssa auttaa ihan erityisen paljon. On ihan älyttömän helpottavaa kuulla, että se kaverikin häpeää. Ja ihan varmasti se häpeää. Mä voin luvata sulle, että sillä on lukuisa joukko isoja ja pieniä häpeän aiheita, joista sä et välttämättä tiedä mitään, jos te ette ole vielä jutellut siitä aiheesta. Niitä omia pehmeitä paikkoja ei tarvitse pitää piilossa. Aika moni on aika harjaantunut peittelemään semmosia kipeitä kohtiansa ja ajattelee, että pelkästään semmoisella kiiltävällä, kauniilla pinnalla, jossa näyttää kaikki vahvalta ja hyvältä, niin
on oikeanlainen nuori tai oikeanlainen aikuinen. Mutta mä uskon siihen, että omista pehmeistä paikoistansa kannattaa puhua suoraan. Ja se voi joskus riittää, että niistä puhuu yhdelle ihmiselle ja tajuaa, että ahaa, tämmöinen jaettu ihmisyyden kokemus meillä on. Ja sitten se rupeaa helpottamaan. Joskus tarvitaan ammattilaistakin apua, mutta sitäkin on saatavilla. Musta on ollut tosi kiva tehdä tätä vlogisarjaa ja kiva, että sä oot ollut kattelemassa niitä. Sä oot tärkeä, ihana ja täydellinen just sellaisena kuin sä oot. Muista se. Ja jos sä haluat seurata mua tubessa tämän varjomaailman ulkopuolella, niin tuossa on linkki mun omalle kanavalle. Nähdään taas. Moikka!